Moikka. Mä ajattelin samalla, kun tulin tänne metsään vähän kävelylle, niin tulla kertomaan teille noista energiahoidoista. Se, miten mä löysin mun tien energiahoitojen pariin, niin oli puhtaasti mä huomasin potentiaalia itsessäni. Tunsin mun käsissä jotain voimakasta. Ja moni, kenen auran rajoja mä kokeilin, niin sanoi, että et huomasi jotain parantavaa vaikutusta. Ja sit mä siinä hetken ihmettelin, että mikähän homma. Ja mä rupesin opiskelemaan reikihoitajaksi. Ja siinkin kävi semmonen jännä juttu, että reiki ykköskurssilla ei opeteta mitään näitä symboleita. Mut jostain syystä mä näin niitä symboleita jo ykköskurssilla, vaikka ne opetetaan vasta kakkosella. Ja mä sit sen jotenkin tulkitsin, että mä oon mahdollisesti jo entisessä elämässä oppinut ne asiat. Ja sen myötä niin kun tuntui toi koko reikihoitojen tekeminen tuntui kauhean helpolta heti. Ja sit mä oon aina soveltanut ihan pullareseptistä lähtien kaikkea, mitä mä teen. En osaa pysyä niin sanotusti reseptin sisällä. Niin rupesin soveltaa reikiä enkelihoitoihin. Ja nykyään mä teen pääsääntöisesti enkelihoitoja. Eli mä pyydän arkkienkeleiden apua hoitoihin. Ja mä toimin siinä vaan kanavana. Mä oon se, joka niin kun käynnistää sen hoidon ja ohjaa sen oikeaan paikkaan. Ja sellaiset ihmiset, ketkä ei usko millään lailla energiahoitoihin, niin sellaisetkin on aistinut voimakasta levollisuuden tunnetta tavallaan, että lähtee niin kun, varsinkin jos, no tämmönen kuin minä, että on ADHD-ihminen, jolla on miljoona ajatusta samaan aikaan päässä, niin yhtäkkiä huomaakin, että hetkinen, että mä en pysty ajatella mitään, vaikka yrittää ajatella jotain asiaa, niin pää on ihan tyhjä. Ja on semmoinen tosi voimakas levollisuuden tunne. Monet saattaa kuitenkin nähdä paljon värejä, jotkut näkee voimaeläimiä, jotkut niin kuin kokee, että saattaa matkustaa entiseen elämään. Ja siinä on niin paljon eri mitä voi kokea sen hoidon aikana, mutta pääsääntöisesti hoidon aikana kokee jotain semmoista sanoinkuvaamattoman hyvää ja rentoa oloa. Et se on niinku ihan satavarma, että semmoisen siitä saa. Ja energiahoidot pistää tosi hyvin aineenvaihdunnan käyntiin. Mulla on kerran sattunut jopa niin, että kesken hoitoa asiakas on halunnut vessaan mennä, kun on tullutkin kova pissähätä hoidon aikana. Se, mitä mä itse koen hoitojen aikana, mä näen värejä silmät kiinni. Mä pyydän aina arkkienkeli Mikaelin suojaamaan tilan, niin pääsääntöisesti näen kaiken sinisenä. Mut sit jos mä aistin vaikka näitä varjohenkiä sen hoidon aikana, niin ne mä näen mustana. Ja niillä on punaiset ääriviivat niiden ympärillä. Ja mulla pyörii aina punaisena portaali. Että mun pitää ohjata sinne portaaliin nämä varjohenget. Että ne pääsee valoon. Ja mä näen asiakkaan kipukohdat punaisena. Ja silloin mä pyydän aina arkkienkeli Rafaelin paikalle. Hän on parantaja, hänen väri on vihreä. Ja se alue muuttuu silloin vihreäksi, kun Rafael on paikalla. Ja jokainen hoito on uniikki. Sen takia mä sanon, että kesto on noin 1,5-2 tuntia, koska itse hoitoon menee noin tunti, vähän reilu. Mutta mä en yleensä tykkää kysellä etukäteen, että onko sulla jotain kiputiloja tai jotain, koska mä aistin sen kaiken siinä hoidon aikana. Ja tykkään keskustella sit jälkikäteen. Toisten kanssa jutellaan 15 minuuttia, toisten kanssa tunti. Ja sen takia niin kuin haluankin, että on semmoinen tietynlainen rauha siinä, että voi oikeasti jutella ihan kunnolla.
Ja siellä tulee yleensä aika tosi makeita juttuja, että jos mä oon nähnyt jonkun välähdyksen vaikka hevosesta, niin sit se onkin ollut asiakkaalle voimaeläin ja se on resonoinut hänen elämäntilanteeseen täydellisesti. Tai kerran hoidon aikana näin välähdyksen pyramidista. Ja selvisi, että tämä mun asiakas oli ollut joskus muinoin pyramideilla matkaoppaana. Niin ne on tosi jänniä juttuja, mitä sieltä voi tulla. Sitä on vaikea sanoa etukäteen, mitä ihminen kokee tai näkee tai tuntee. Mutta mitä avoimempi ja vastaanottavaisempi on sille hoidolle, niin sen enemmän kokee sen hoidon aikana. Että jos tulee semmoisen asenteen jotain ihan paskaa, että ei tästä ole mitään hyötyä, niin silloin sä koet sen rentoutuksen, mutta sä et koe yhtään mitään muuta. Mutta nämä on mielenkiintoisia juttuja ja mä tykkään tehdä niitä ihan todella paljon, koska niistä on niin moni kokenut, että on apua. Ja esimerkiksi mun kissa, me ollaan käytetty sitä eläinlääkärissä ja sille tehtiin laaja verenkuva, röntgen, ultrattiin vatsa, mitähän kaikkea, sit pissanäyte, siis ihan niin kuin käytännössä kaikki mahdollinen. Hän siis söi omia karvojaan ja käytännössä peräpää on karvaton ja mitään ei löytynyt, ei mitään syytä. Ja mä mietin, että mitä ihmettä, että kun ei voi niin kuin tehdä mitään, kun ei löydy mitään. Niin mä rupesin tekemään hänelle sitten hoitoja ja hänestä lähti myös varjohenkiä, mikä oli jotenkin jännä, koska ajattelin, että ei kissoihin tommoset tarraudu, mutta näköjään pystyy tarrautumaan. Mutta onkohan mä tehnyt nyt 5 vai 6 hoitoa, niin hänellä on ruvennut kasvaa karvat takaisin ja hän ei raavi niin tai niinku pure niin paljon itteensä. Niin kyllä näissä on aika paljon semmoista, että se on kun peruslääketiede ei löydä helpotusta ja syytä, niin aika moni turvautuu siinä vaiheessa energiahoitoihin. Ja niistä on ihan todella huomattavia apuja ollut hirveän monelle ihmiselle ja eläimellekin. Eläimethän aistii paljon asioita, mitä ihmiset ei aisti. Niin se on hauska katsoa, kun hoitaa kissaa, niin sen pää pyörii ihan niin kuin sillä, että selkeästi näkee, että meidän ympärillä on paljon jotain, mitä mäkään en välttämättä aisti. Mutta tämä oli nyt tämmöinen pikainen selitys energiahoidoista. Näistäkin voin kertoa tarkemmin ja vähän syvällisemmin jossain kohti, jos teillä on mielenkiintoa kuunnella niin kuin energiahoitoihin liittyen. Nyt mä teen pienen maadottumisen, otan kengät pois ja laitan jalat kalliolle ja siitä on hyvä jatkaa sitten töihin. Mut ihanaa päivää, nautitaan auringosta. Nyt on ihana lämmin, ihana keli. Niin, muistakaa rakastaa.